This thing again. Thank you.
just tuossa Sara. No pitäis siis joten vaattelua kriijana tuomia. Brown and nasty. Joo. Ei pelkä kysymys, mulla on näissä paavit, on siis tekeä. No, ei kuule liian. Oh, fuck, what is the case? Whoops. Sen tein osaa. No. Kyllä se on kustu kumpi sinne sai ihan.
Mm-hmm.